Suuryhtiöt eivät pärjää ilman valtion tukea. Ihmisiltä on poistettava yhteiskunnan tuki. Valtio emme ole me. Valtio ei halua tukea kuntia. Köyhiltä kunnilta on poistettava tuki. Valtio emme ole me. Hyvinvointivaltio ei ole tarkoitettu jokaiselle. Kukin huolehtikoon omasta massistaan. Valtio emme ole me. Rakennemuutos on nykyhallituksen johtava poliittinen tuote. Tämä valtio ei palvele meitä. Missä kuhnailevat servuudin iloiset veikot?